Teide saattaa purkautua millä hetkellä hyvänsä ja sen purkaus voi pyyhkäistä koko saaren pois kartalta. Teneriffalla sijaitseva Teide on tällä hetkellä tikittävä aikapommi, mistä ei haluta puhua. Teide on siis Teneriffalla oleva tulivuori, joka ei ole purkautunut yli 100 vuoteen ja onkin maailman 3. korkein tulivuori. Mutta tilanne on nyt siis muuttunut. Teide on tosissaan herännyt henkiin ja antaa pelottavia merkkejä siitä, että jotain suurta on mahdollisesti tapahtumassa. On teoria, että koko saaren pohjoisosa voi yksinkertaisesti räjähtää pois. Taustalla kuitenkin tehdään isoja asioita ja kerron nyt niistä lisää. Eli tilanne on nyt tämä. Espanja on kutsunut tutkijoita suunnittelemaan evakuointistrategiaa. Ja Tenerife on ensimmäinen paikka Espanjassa, missä on otettu tällainen puheliminen pakkohälytysjärjestelmä käyttöön. Se on myös karua, että jos Teide purkautuisi voimakkaasti, se voisi vaikuttaa maailman ilmastoon ja laskea koko planeetan lämpötilaa. Mutta mikä on nyt siis muuttunut? Maa on kohonnut niin paljon, että mittarit ei enää pysy perässä. 500 pientä maanjärjestöstä tuossa muutama kuukausi sitten. Teide on päästänyt kaasuja, mitä mekin ollaan pystytty haistamaan. CO2-päästöt on noussut, mikä liittyy aktiivisuuteen. Vaikka kukaan ei tiedä, mitä Teide aikoo tehdä seuraavaksi, niin yksi asia on takuuvarma. Meitsi seuraa tätä todella tarkasti.